No niin, iltaa, eli kohta yötä tässä ja... No niin, nyt se kyllä hitaasti syttyy toi valo. Mä sitä sanonut jo moneen kertaan, että se olisi tuolta paskana toi lamppu, että kohta kärähtää sekin. Joo, eli nyt tuli sitten katsottuu tää. Yksi näistä, mikä tänään tuli lahjoituksena, niin näistä lahjoituksista on katsottu tämä. Tästä voin sanoa, että tää oli tämmönen hauska toimintakomedia, ihan ok, eli mitä mä voisin antaa arvosanaksi, sanotaan 3/5, semmonen kyllä sen nyt katselee, ei se mikään niin kuin ihan, mikään niin huippu ollut, mitä mä luulin. Tää niin kuin vähän hämää tää niin kuin layout, eli tän kansikuva, pikkusen hämää, mitä leffa oli, mä luulin, että tää oli paljon parempi, mutta ei tää ollutkaan kuin mitä tää kansikuva oli, mutta kyllä sen nyt katseli. Juonen käänteet oli hauskaa ja hauska toimintakomedia, sanotaan, että semmoinen ihan hauska, sai nauraa vähän ja oli semmoinen hauska ja oli hyvin heitetty huumoria ja tehty hauskasti jutut ja kaikkia. Ihan semmoinen, just semmoinen, tosi semmoinen. Hauska, eli kyllä se nyt katseli kyllä, että ei ollut mikään niin huono kuin... Mutta pikkusin olisi saanut olla vähän parempi, mutta ei se mitään. Kyllä sekin ihan hyvä oli. Joo, ja sitten mä tossa, kun ei ollut, mä en kattonut mitään muuta leffaa vielä, ja sitten mä rupesin katsoa näitä maksukanavapuolia, mitä mulla on. Ja sitten mulla on tää on tää. Kun tää nyt tarkentas. Joku Kerbich. Joku tämmönen niinkun luontodokumenttikanava. En mä tota osaa nyt lausua, miten toi nyt lausutaan, mutta sieltä tulee semmonen ohjelma, nyt rupes tuleen täältä kanavalta, mitä mä just katoin hetki sitten. Tai olen katsonut tätä koko ajan, niin tämmönen kuin Vankilakarkurit tuli tämmönen. Tulee tämmönen dokumentti täältä. Sitä mä oon seurannut tässä, eli mitä mä voisin sanoa tosta. Näin hetken, että mä en tiedä kuinka kauan se on tullut, mutta oon mä sitä jonkun aikaa tossa seurannut jo, niin Se on alkanut 9 aikaa. Joo, se on alkanut 9 aikaa ja loppuu, se kestää tunnin. Tunnin kestää, eli mä oon sitä hetken tossa seurannut. Tommoset vartin verran seurannut, mä oikein kohta puoltu. Sanotaan nyt, että 20 minuuttia on seurannut sitä. Sanotaan, että hyvä dokumentti. Tähän asti ollut sellainen tosi hyvä. Nämä on yleensä hyviä nämä dokumentit, eli sanotaan 4/5. Eli tosi hyvä tämmönen dokumentti. Ja sanotaan, että mitäs tälle sunnuntaille voisi sanoa, että sunnuntai on tässä mennyt ihan näppärästi. Tosi näppärä sunnuntai. Ja sitten voisi mainita tuossa vielä, että tätä on tullut pelattua taas jonkun verran, tätä Resident Evilia. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Mä justiin tuossa pääsin eteenpäin. Nyt mä oon päässyt pikkusen eteenpäin. Eli nyt mä oon, menin sen yhden kohdan, missä tuli 2 moottorisaha-tyyppiä vastaan. Ja... Sitten mä menin sen, että me oltiin siellä talossa. Sitten siellä oli se joku yksi kaveri siellä. Sinne tuli näitä ihmisiä, tuli hirveästi. Ja sen mä pääsin. Ja mä oon sen Ashlin hakenut sieltä kirkostana. Sitten mä ostin itselle sen yhden aseita. Mulla on toi haulikko. Sitten mulla on toi sniperi. Sitten mulla on se, ei se alkuperäinen käsiase, mikä siinä on mukana heti alussa, vaan se yksi vähän vanhempi käsiase. Niin sen mä ostin ja... Tollasta, eli sanotaan, että hyvin on päässyt alkuun siinä, että normaalillahan mä oon pelannut, että mä oon easyllä pelaa ollenkaan, että tollain, eli hyvin on toimia. Sanotaan, että pelattavuus on pikkusen vaikeampi, mitä PS2-versio, että hyvin se toimii hyvin. Sanotaan nyt tälle kokonaissunnuntai-illalle, että sanotaan se, kyllä se 3/5 on, joo.
Joo, eli kyllä se tästä vielä. Hyvää yötä vaan sitten, jotka lähtee nukkumaan ja on aikainen herätys ja tälläin näin. Eli itse jatkan tässä vielä tätä sunnuntaipäivää vielä tosi jonkun aikaa. Katsotaan nyt, miten jaksaa valvoa ja tälläin näin. Eli hyvää yötä vaan kaikille, jotka lähtee jo, joutuu, menee jo aikaisin nukkumaan. Eli ja on aikainen herätys, niin hyvää yötä vaan ja näin poispäin. Eli näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.